persikkaa soseena. Persikkaa soseena. Jugurttia soseena. Ja uutuuksina riisivelli sekä tuoreet ensikasvikset soseena. Tutteli soseet, vellit ja mehut. Tuoretta makua päivään. Mahtavat burot ja myslit. Piknik! Lumene. Suomessa syntynyt. Heinzin mahtava maku syntyy tomaateista, sokerista, suolasta, etikasta, mausteista. Vain luonnon aineita, ei mitään keinotekoista. Heinz, maku vailla vertaa. It doesn't matter what comes, fresh goes better in life, with mental fresh and flow. Mentos, the fresh maker. Nyt jo yli 300 Nintendo R-kioskia. Vuokraa oma suosikkisi laajasta pelivalikoimasta. Äkkiä Nintendo R-kioskille. Extra purukumilla on ainutlaatuinen koostumus. Siksi sen maku kestää muita purukumeja pidempään. Kun muista purukumeista loppuu maku kilometrin jälkeen, Extra maistuu kotiin asti. Revontulet. Lumene syysmeikin uusissa väreissä. Hae omasi. Ale vähintään 30% kaikista tuotteista, kaikista tavaratoreista. Kun suuri yritys kehittää tietojärjestelmäänsä, se tarvitsee vertaisensa yhteistyökumppanin, jonka osaaminen, laitteistot ja ohjelmistot pystyvät tekemään suuria. Sellainen on Siemens Nixdon. Suurin Unix-toimittaja Euroopassa. Ota yhteys. Siemens Nixdon. So what do you think? Well, I'll take it.